avustavina Jan-Petteri Aravirta ja Mikko Alakare. Näin lähtee Unikan pillistä terävä vislaus ja saman tien Lahti lähtee hyökkäämään sinne. Hienosti jälleen sieltä Shala nousee vasemmasta laidasta. On ollut kyllä hyvällä pelipäällä läpi kauden ja jälleenkin pääsee keskittämään. Heittää palloa sinne takatoopalle, minne miehiä löytyykin. Nyt Rafael siellä koittaa vääntää itseään vielä uudelleen palloa, mutta Hynynen pääsee selvi. Yksi käsi merkiksi pilkun kohdille. Tulee ja sieltä tulee pusku. Hyvin nousee sinne pääpelitilanteeseen. Mutta Mika Helander on valppaana paikalla. Ilvekselle tullut paikan päälle. Nyt on siitä Salaa aivan vapaana, ottaa hyvän kosketuksen eteenpäin, saa vainoin aikaiseksi, mutta Hillander kestää toista. Todella vaarallinen tilanne ja äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, miten Sala irtautuu nopeasti kyllä tuosta prässipelaajasta. Ja loistava on myöskin tuo Hillanderin torjunta, hän itsekin hieman naureskelee siinä. Korjan Gelaan tuossa, joka ottaa ampaisevan lähdön. Painava laukaus. Hillander hetkeksi jopa kadottaa pallon. Viidenevä syy silloin tehnyt mulkalle tepposet. Ja kyllä siellä nyt vahvasti dumaripaitaa vaihdellaan, eli ottelu tulee uusi oikeuden jakaja. Molemmat joukkueet saavat tästä hyvän tilaisuuden pienelle juomapreikille ja sieltä pääsevät nyt sitten päävalmentajatkin antamaan viimeisimpiä taktisia velhon keitoksia omilleen. Mestaruustaistojen ja putoamiskamppailun kannalta pelimerkkejä jaellaan. Tässä on tulossa nyt sitten jaellaan, katsotaan sieltä tuleeko ottelun avaus. Ei tule, loistava pelastus sieltä maaliviivalta. Onko Miettunen, joka viime hetkellä pelastaa tuon tilanteen? Kyllä, parikymppinen toppari on juuri oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Kuitenkin tilanne. Ojanperä koittaa sen taikoltaan sitten Kujala. Häneltä hieman heikko pusku. Kujalan heikosta puskusta tuolta tulee ja jälleen siellä on Gela. Gela paikalla, mutta viime hetkellä hänen yrityksensä tässä loppukautta kohden. Ja näin päättyy ensimmäinen puoliaika. Ei mitään sensaatiomaista ilotulitusta, mutta paljon on vielä toisella puoliajalla annettavaa. Näin soi Oskari Hämäläisen pilli toisen puoliajan alkamisen merkiksi. Vaan Antti Ojanperä, totta kai 32-vuotias Andy. Nyt pallo vasempaan laitaan Juuti. Hassuttaa. Saa vielä keskityksen aikaan. Toki loppaa kohti ja siinä on. Niin se vaan leijailee sieltä Moisanderin ohi ja vaikka Ilvesen läpi ottelun on aivan purjeissa, niin takaa jo asemasta sen pääsee nikkaamaan tämän ottelun avausmaaliin. Hienosta Juutin esityöstä tuo tilanne syntyy. Tässä Käri levittää vasempaan laitaan. Juuti taikalainen veivaa kuin öljyttynä. Ja sitten keskitys. Ja ei, kyllä se Hynynen on siinä sitten lopulta maskinin paikalla. Hieno taustajuoksu, katsotaan Hynystä. Sieltä hän nousee. Antti Hynynen sieltä nousee korkeammalle ja venyttää viimeisetkin sentit kropastaan. Ja niin vaan tuo kukupallo leijailee yli Moisanderin. Batman on jälleen liekkeissä. Hetkenään katsoin, että Lahti olisi siellä ollut, mutta Lahti vaan selvästi vierestä. Ja Hynynen oli tuossa nyt sitten mies oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Hiilikuitumaski. Ja Toni Korkeakunnaskin toisilleen tuttuja miehiä jo Ysärin puolelta. Katsotaan tämän tilanne Ojanperä, siinä olisi paikka tykittää, mutta viime hetkellä sieltä Tanska ennättää väliin. Nyt sitten lopulta muodostui, mutta tässä oli kyllä hyvä paikka Ojanperä taustajuoksussa ja sitten Tanska viime hetkellä venyttää pitkän koipensa tuohon keskityksen eteen. Ossa teki hienoa uraa ja Ilveksen oma kasvatti kyseessä, eli melkoinen hahmo kyllä täällä tamperilaiselle jalkapalloilulle. Sitten kovaa painia ja Hauja lähtee kaukaan pommittamaan, mutta loistava venytys myöskin Hillanderilta tuohon tilanteeseen. Siinä oli 16 alueella melkoista painia, mutta irtopalloon pääsee nyt sitten tällä kertaa. Pääseekö sieltä kukaan lahtilaispelaaja? Hyvä pudotus alaspäin, veto tulee, mutta jälleen kerran Hillander venyy. Voi hyvän aika, hän on kyllä mies paikallaan. Katsotaan, miten koko Tammela ja Ilveksen kotijoukkuekin häntä nyt sitten tuolla ylistää. Saman tien tulee kyllä yläpeemmaa joka suunnasta. Hillander tupla torjunta hakee aluksi alakulmasta ja sitten loistavasti yläkädellä venyttää tuolta vielä. Hieman rauhoitettu tilanne, että Juuti
menettää kuitenkin helposti Hauhealla. Kyllä on melkoinen herhiläinen Hauhea ja sitten on Juutin pakoja repimään Lahti kapteeni kumoa ja kohtaa tuosta sitten keltaisen kortin myöskin Juutin. Kyllä nyt aikalailla Hauhea nollaa tuossa tilanteessa 6-0 tilanteen. Pitää jopa pilkkana Juutia. Hyvää palloa sinne takatoopalle, tulee pusku, tulee ja siinä on tasoitus, kyllä! Viime hetkellä sieltä irtopallon repii Ristola itselleen. Ja nyt siellä on hieman maallinen, josta hässäkkääkin tuota tilannetta puidaan joka suunnasta, mutta kyllä se on vaihto sisään tullut Aleksi Ristola, joka tuon jatkon lähettää lopulta verkon penkoille. Sinne aivan takatoopalle se tulee. Miko Äärilä, anteeksi, siinä menee Tanska. Ristola. Hauhia. Hauhan keskitys sen takatoopalle Rafaelille. Tulee Rafaelin keskitys ja siinä on! Siinä on aivan viime hetkellä lisäajalla tulee ratkaisu tuosta Rafaelin esityöstä. Kyllä. Niin vain siitä tulee sitten lopulta takaisku maaliin Ilveksille. Kauan he sinnittelivätkin tässä mukana. Mutta lopulta sieltä sitten ratkaisijaksi löytyy tuohon. Loistavaa on tämä Ristolan keskitys. Ja käy siitä sitten itse ottamassa karat pois päältä. Omaan keskitykseen tuohon irtopalloon vahva liuku. Ja Kujalakaan ei ennätä siinä väliin. Ja melkoinen lopetus tähän matsiin. Jossain määrin voidaan sanoa, että ottelu tapahtui meidän mukaan oikeutustikin, mutta kunnioitettava oli toki Ilveksen taistelukin loppuun asti, mutta ei auta mitään. Kujalan pää painuu. Ja hän päättää. Voi päästä Oskari Hänneen tämän ottelun. Toki kunnioitettava.